Arto Lauri Uuttö. Nyt ollaan Nauvon lautassa ja kauhea panikki. Mä yhtäkkiä huomasin, että tämähän on ihan reikäinen pahti. Reikiä täynnä. Älä niin hyvänäksi, se liikkuu jo. Se liikkuu jo. Niin läks, niin ettei lainkaan huomattu. Niin ei nykäs yhtään. Mä en kerran panikko. Reissumieskin on noin rauhalliset tuossa vieläs. Oi taivas sentä. Tässä on 2 lautta, menee edes takaisin. Kamera laskee kuinka paljon putta porukka pois, ei uskalla, että menee edes ulos. Mut huomaaks ei kukaan tullut ulos. Kaikki on maltillisia. Nähtipä se muuten jouheasti. Ei yhtään nykäsy. Siinä on tämä palakin ja kutu on tuolla edessä. Kutuskona. Tää on ihan kauheeta. Merenkäynti on ihan hirveä. Apua, haluan pois. Joo, pelastusrengas täytyy varata joko yksi paan pelastumaan. Tää on ihan kauheeta. Katos tuolla valo muuten sit ilmeisessä järjestyksessä, että mikään näistä lähtee. Kuka saa vihreä valo milloinkin? Voi sen. Kyllä tää on ihan kauan. Näkee, että tuo linnutkin on poistunut. Ei muuten yhtään iso lokkikaan. Ei! Rotakin on jättänyt uppoamaan lauta. Oi hyvä. Se on muuten rintajopin tuo vielä näkyy, ja tuossa Skodakin se on. Mulla on rintajopi kans tässä omassakin. Vaikka näin kaukaan olla. Kato, jos sieltä tulee iso kauhi laiva tuolta. Täällä on ihan... Siitä tulee lajikumppani. Toinen lossi. Onko se ollut? Ei, mutta tuo. Joo, siellä on, mutta katos, tossa tulee lossi just. Niin tulee. Ohittaa. Eli nyt ollaan puolet. Kato, siinä on aurinkopaneeli siinä. Kato, lossissa. Kattokaa sitten, joo. Siinä on oikein kunnon rivi aurinkopaneeleja. Kato, kyllä jotain järkiä. Kyllä. Ja sieltä takana on joku vähintäänkin valtamerilaiva siellä. Konttilaiva. Eikö tuossa ole koskaan? En tiedä. Täällä on aika paljon jotain hiekkajoolia tämmöisiä. Ne on niitä kuppoja ihan tavan takaa. Ai jaa. Joo. Ei niistä paljon uutiset vaivaa puhuu, taitaa olla niin tavallista. Joo, joo. Taas meni. Ei saa taas mennä. Kyllä tää ihan kauhean mun täytyy lopettaa. Tää on ihan huippuvaroista. Mennään eteenpäin, joo. No niin, täällä ollaan taas ties missä ja joku voisi tunnistaa talonkin tuolta taustalta. Nytpä täytyy kysyä. Jaha, tuolta tulikin tommonen kaunotar paikalla. Kysytäänpäs vähän missä ollaan. Päivää vaan. Päivää ja tervetuloa Nauvaan. Ai se oli Nauvo. Täällä Nauvossa. Kuinkas me tänne jouduttiin taas? Lossi toi. Niin. Ja vähän myöhästyttiinkin. Joo. Tai en mä tiedä myöhästyttiin. Kyllä me myöhästyttiin, mutta sitten mä ajattelin, että muutetaan tilanne. Niin, myöhästytään huomenna uudestaan. Niin. Ja me ollaan sitten menossa tuonne vielä kauemmaksi. Onko se sitten peräti Etelä-Suomen kärkeen? Ei ole Hanko niin kuin luulen. Ei ole Etelä-Suomen kärkeen. Mikä se sitten? Tää on Turun, oliko se mikä se on? Saariston rinki. Mikä se nimi on? Saaristoreitti. Saaristoreitti, joo. Ihan sieltä auto. Tää on jatkuva. Rengasreitti. Joku hieno nimi. Joo, rengasreitti se saatu, joo. Joo, ja täällä on ihan jatkuva ruuhka. Niin paljon tulee autoja koko aika ja parkkipaikka kaikki jumissa. Aivan mahdollista. Katsotaan, mennään katsomaan tuolla tuollaisia rakennuksia.
Mene vaan katsomaan. Niin sinne. Joo. Siinä on vitseeriä. Täällä on tämmönen kesäteatteriesitys. Tätä me ollaan vähän tuossa yritetty katsoa, mutta eipä lähtenyt käymään. Tää talo on rakennettu. Tää on itse asiassa se navettu. Navettu siellä. Tätä odotetaan. Tää on Nakupellet. Impro-teatteri. Täällä on kaikennäköistä ollut. Jesse Kyllenberg, Akseli Ilvesniemi ja Ronja Keiramo, Mitra Matouf, Aleksanteri Viertola. Liputsausta tuolta ja tää on kesäteatteri Nakupelle. Tää on yleisnäkymä täältä. Tässä on ovella seinä. Tää on semmoista. Tää on rautasulatto masuneette, semmoista jätekuonosta tehty, että tämmöistä ovella tiiltä. Kun on tehty koko navetta tästä. Täällä on ihan ilmeisesti kannolareitti tässä. On tämmöistä tietynlaista kulttuurimeininkiä. Kyllä se varmaan on muuten, niin kuin sä sanoisin, niin tuo on tosiaan vesi varmaan pistetty tuossa sisällä. Vanhaa latua ja kulttuuria täältä löytyy. Mua viehättää se seinä, kun siinä on se vihreys. Niin, joo. Tää on tosiaankin, tämä on masunikuonosta tehty tää. Lasitettua tämmöistä ovella tiiltä. Joo. Kyllä. Täällä on tämmöistä tilaa. Taideteoksia on myynnissä täällä. Onko koska täällä on seuraava esitys? Keskiviikkona. Keskiviikkona, joo. Ei ole mistään, jos alkaa kuulla. Joo. Täällä, noniin. Täällä on näin komia paikka. Joo. Se on tehty vanhasta parresta. Naveton parsi. Kyllä. Namaste ja terveiset, on todella hieno. Joo, siitä on saatu kehuja. Se on vähän sisustettu oikein. Niin tässä on ledit näissä tässä roikkunassa päässä. Näihin tulee vissiin vaan valos vielä. Siellä konkia löytyy ja soittopeli. No. Siellä on tuolin puolikasta. Aika paljon täällä olisi kattoja paikkojakin. Vedejä on paljon tuolla. Se on ihan hieno paikka. Onko siellä? Joo, on. Yksi sana. Joo. Tässä on lattia läpi näkee. Tää on ihan parsia. Tuossa on vanha heinäluukkukin tuossa. Kyllä. Tästä on tehty ihan satumainen tästä tilasta. Joo. Otitko sä semmoisen yleisillä vai nuo leijuvat hatut näkyy? Joo, kyllä mä tästä. Siinä on sitten Tää on ihana. Ai siinä, juu, tässä on oma patteri. Kato, nämä saa täältä ihan päälle. Se on tämmöinen systeemi, täältä saa. Mä kokeilen tosta yhden. Kato, tässä on ledin vielä. Oi miten hieno. Niin, kato, tehdään saa vielä tämmöinen. Tää täytyy olla upea silloin, kun täällä on esitys. Niin, joo. Siihen saadaan tommoista. Tää on hieno se kuva. Katsotaan, himmeämmällä sitten on joka puolella kaikki valoja.
Vahinko, ettei päästy näkemään sitä esitystä. Siinä on kyllä. Ollaan uutta, jos silloin keskiviikko, kun se on vasta täällä illalla se tahteessa. Harmi. No. Joo, täällä on nyt kyllä kattomisen arvo. No, pistetään YouTubeen, niin joku sitten näkee. YouTubeen talteen. Kukkasenkin tossa. Mm-hmm. Siinä on. Joo, siinä on patterin ledeiden kanssa. Kerrotas, kuka tän on lavastanut. Annetaan hänelle sillain kunniaa ja mainetta, että joku toivottavasti pyytää hänen töihinsä. Mm-hmm. Hän on tämä tässä. Olen Marianna Heikkilä. Joo. Toimin lavastajan, suunnittelijana ja rekvisiitan. No, ei saa selvä. Joo. Joo, hän on tehnyt tämän satumaailman. Stailaajana Nakupelle kesäteatterissa. Olen 41-vuotias ja olen tehnyt visuaalisia töitä jo 15 vuotta improvisointiteatterin lavastajana. Halusin luoda tilan, jossa leijailee tähtipöly ja visuaaliset yksityiskohdat vievät katsojat ihanaan tunnelmaan ja jossa näyttelijät improvisoivat loihtimaan upeita kohtauksia katsojille. Hän on todella osannut. Tässä on tähtipölyä sitten paikan. Mä toivon, että hän saa todella tehdä näitä töitä. No. On se. Ei mitään. Kiitos. Joo, kiitos vaan. Meni talteen. Löytyy Arto Lauri YouTubesta sitten. Okei. Katsotaan vielä täällä taideteoksia. Lipunmyynti yläkerrassa. Täällä on taidetta ja tää on vanha navetta. Kyllä tähänkin on luotu sellainen hieno tunnelma, kun katsoo. Ethän vielä alkoholijuomia ulos, kiitos. Joo, on kyllä. Myöntävää taidetta. Tuolla vielä. Joo. Sukset on siinä. Sukset on siinä, mutta ei ristissä. Eikä luista. Tässä on rekvisiitta just näitä, mitä hän ilmeisesti luonut tänne. Siellä on leijuva merihevonen ja täällä on paljon yksityiskohtia. Täällä on tuoli varattu ja varattu tuo. Tahkoa on tossa. Ja Kirsi menee jo niinku sitä päivää. Häh? Niin kuin mä kuvittelin, niin täällä tosiaan on vesi täällä. Niin se on heti jo. Se on heti ranta tässä. Mikä se kasvi, kun sä katsoisit? Eikö se, oliko missä? Ei tässä ole. On sitä. Tässäkin niitä on. Miksi se sanoisi? Onko siinä tuollainen ruiskukkamainen kukinta? Ei se ole asterimainen kukinta, mutta onko se silti meriasteri? Täytyisi tutkia. Kyllä. Täällä ei niin kauheasti jalopuita näe, mutta kyllä tuossa tammeja ja saarnikin ollaan nähty. Mutta tuo näyttäisi ihan yksityishuvilalta tää juttu tässä. Ei se välttämättä ole kyllä. Se saattaa olla ihan tätä samaa. Niin. Siellä on ainakin paatti. Ei ole edes vesille pistetty. Ei ole paljonkaan mustikka, ihan vähän pieniä. Aika vähän on jo. Ja siinä on semmosia ihan nuppineulopäitä. Joo, niin jo. Puivus täällä on vain. Jaha, kato. Yksityinen. Joo, ei sinne. Nyt lähtee.
Kirsi aina kaikki tämmöisiä visuaalisia asioita kiinnittää huomioon. Miten hienosti valosiivilöitä. Niin kuin Dingo sanoi, että polku johtaa halki Saniaisviidakon. Joo, tää on juuri sitä. Sä taidat olla liika vanha tietämään, mikä sen laulun nimi on. Joo, en mäkään oikein tommosia yhdistä. Se on Kulkuri ja Kaunotar. Ai. Siellä Kulkuri ja Kaunotar rakastuivat. nyt menee vaikeaksi. Esitteles vähän sitä kasvia, mihin siinä tulee ne siemenet. Joo. Eikä tää ei kuki, eikä tässä ole minkäännäköisiä siemeniä. Ja ainoa vaan mikä tulee, tämän alapintaan, tähän reunoihin tulee semmosia pieniä paukomia. Ja ne on itiöpesäkkeitä, ne on itiökasvia kaikki. Ja kun puhutaan, oliko se hiilikaudesta, niin kaikki kasvit oli saniaisia, ei ole keksitty vielä kukintoa lainkaan. Metät ja kaikki oli tätä samaa tyyppistä. Mutta siitä tulee kyllä todella satumaista. Joo. Hetkinen, olisi joku kotkan siipi, semmoinenkin nimen mä olen kuullut täällä. Se on taas vähän eri mun mielestä. Joo. Mutta tää on tosiaan yksi ainoa varsi vaan maasta ylös, yksi ainoa lehti tavallaan. Kyllä, ja niitä on tuolla paljon. Oh. Ja jos katsoo himmosta olisi muuten, niin kivistä louhikkoa. Sitten kun siihen tulee nuo vihreät lehdet tuonne. Tulee epifyyttikasvus tuolla siinä. Näkee männyt on tommosia käkkyrämäntöjä. Nämä on just näitä niin kuin tossakin näkee. Joo. Tossakin näkee, niin täällä on ihan tätä. Kyllä mä saisin näkyä. Tää on just sitä ja vaahtera on. Mut huomaatko aika sukkela täällä jo. Jäniksen ei kuormita niin paljon noita vaahteroja. Eli täällä on vaahterossa aika hyvää runkoa. Niin on. Siis selvästi parempaa runkoa kuin... Luulisin, että täällä jäniksetkin viihtyisi. Niin. Joo, mutta ei ole niin paljon. Tai sitten se luonne on hiukan erilainen, kun ne ei kärsi niin paljon. Onko sun kamera tarpeeksi herkkä, että se ottaisi tää jousiorkesteri täältä nauhalle? Aika mahtava heinäsirkkasiritys. Ai. Esimerkiksi tuolta tulee semmonen... Siri. Joo. Ja tuolta tulee vähän niin kuin basso tuolta toiselta puolelta. Täällä on ihan huikeeta. Mopo meni. No se nyt. Se on aina kapelimassa. Joo. Se on kärrynpyörä. Moi. Kirsin kanssa on vähän vaikea aina tällä, että pysytään sama aaltopituuden. Mä en aina näistä oikein joka nyanssista ei ymmärrä, mutta ei se ole niin väärä. Ei sen. Kato, siinä on taas tätä on ihan viljentynytkin jo. Mutta täällä on puhkeampi kukintomalli kuin meillä päin. Niin joo, meillä on paljon mitään. Tää on suorastaan kuin tupsu. Niin joo. Siinä on paljon. Siinä voi olla saarnikin jo tuo puu, kun tuossa on vähän näiksi. Se on enemmän kuin paju. Ja tuossakin on muuten. Joo. Tää voi olla saarnia kyllä. Tai eikö, voi olla raitakin. Eikö jalavaksi se on nyt? Raita, jalava, joku tämmönen juu. Mä luulen, että tuo raita, kun katsoo tuota runkoa. Niin jo. No siinä on hiukan niin kuin parempaa puuta. Mut pääasiassa männikköitä. Alueella tallentava kamera vaan. No niin. Sieltä. Joo, täällä on jotenkin Ahvenanmaan kaltaistakin täällä. Niin joo. Ei mitään. Seuraavaksi sitten yritetään, jos me päästään toiseen saariin. Nämä on vähän lauttayhteyksen takana ja todella niinku... Mitä siinä on matka? 3,5 tuntia, kun me mennään taas sitten tuosta aamusta lähdössä. Oliko 4,5? No niin, juu. Eli mennään taas kerran eteenpäin. Joo. Tämä on nyt... Tämä on Grannaksen tie, näyttää olevan tossa jo. Norstan, mikä Norstan... Norstrandin tie. No niin, joo. Tää on joku, mikä se on, 270. 217. 217, joo. Kyllä, tämmöinen. Ja mennään eteenpäin. Ota, joo. No niin, ja mitataan vielä tää radioaktiivisuustaso.
kuinka paljon TV tässä on pumpattu tavara. Ja Ruotsin kollegat. Ja... Joo, täällä vaikuttaa Ruotsikin. Oho, kyllä piippa. 15. Kyllä se aika hyvin arvasi. Niin. Me saatti sisällä 11 äsken. Ulkona 15. Joo. Eikä kyllä tännekin. Ja täällä on ilmeisesti just nimenomaan Ruotsin atomivoimalaitossa päästeli jotain siitä alatuulla. Helpoa niin lähellä. Kemitraidakin löytyy täältä, mutta nyt ei osu. Just nyt ei. No, tämmöisiä eteenpäin. Noin. Kirsillä arvotusta. Mikä on itsekeskeinen laumaeläin? No, mikä se voisi olla? Koita Sarto vastata. Tiedätkö vastauksen? Tuolla kuuluta taustalla äskeisen ääni kyllä. Kuka se on? Se kieltäytyy kertomasta. Joo, Kirsi saa kertoa. Se on lammas. Se koko ajan huutaa mää. Joo, ei tullut yhtään kertaa, että sää. Niin, ja kuitenkin se haluaa olla siinä laumassa. Niin. Joo, tuossa on joku lammasta takana. Yksinä. Ja nyt se kieltäytyy puhumasta vallan. Joo, ei tullut nyt tausta erikseen. Ei tuu. Siellä on surviossa äsken ja menee tossa. Eikökään. Nyt kuuluu. Ainakin 3 itsekeskeistä. Onko siellä enää? Joo, tuli yhteen ääneen 3 määtä. Joo. Toivottavasti jäi kamera jotta. Oi voi. Ei kuulu enää mitään. Aika laiskaa porukkaa puheella. Ne on jo ilmoittanut, kuka on paras. Joo. Nyt kuuluu ääni. Joo. Antenniviidakko. Nyt kuuluu. Joo, toivottavasti nyt jäi kamera. Ja eminen eteenpäin. Mikä päivä muuten jo? 24. Mennään Lampolaan päin. Heinäkuuta. 23. Yes. Kattokas, kun on puhella, että ydinvoimassa on betoni on tiivistä. Kattokas, tuossa näkee hyvin tämä systeemi. Siellä on vähän tokostuus. Kattokas tuon katon. Siellä on paksu kerros betoni. Noin paljon tulee vesi läpi. Sausta näette. Ei ole betoni tiivis. Kyllä saustaa läpi. Tämä on juuri se juttu. Mitä ydinvoimateollisuuskin aina puhelee, että betoni estää mukamassa säteily läpi tulla. Sieltä tulee nestet ja kaasut läpi. Totta kai betonista poistuu hiilidioksidit ja se näkyy tuommoista. Se tekee huokurakenteita. Nyt se näkyy tässä videolla hyvin. Näette betoniraudat. Mätänee heti tuolta. Totta kai kun betoni onko. Tuossakin näkee sitten skrapneeli pudonnut. Sitten puhutaan tuohon jälkeen. Se on vesivauriot ihan suoraan. Ei tarvitse epää. Joka paikassa kun katsoo, niin aina sama toistuu. Ydinvoimateollisuus valehtelee joka asiasta. Ja eteenpäin. Mennään eteenpäin. Säile altis paikka. Eli tää on suora terassi. Ilman kattoa. Parveke. Tosta mennään ylös. Näkyy suora. Jaha. Lähdössä Uuttöhön. Kemitrailia menee tietenkin niinku kuviohan kuuluu. Ihan uutta vedetään siellä.
kamalaa vainaa menee. Just. Siellä on. Paldur, tuo lukee Paldurikin. Tää vaihtaa nimiäskin monta kertaa. Joo. Kyllä tää rakennettu aika paljon tää. Siellä on ajokaistat tuo. Ferry Carger. Siinä on lähilossi taas tuo. On tää. Henkilökunnan ainoasta. Niin. Sä voit mennä pöydän kanssa. Pavilonin nelimastoinen puoli. Joo. Tuosta 1905 Hampurissa. Joo. Hyvä näyttö on. Perunoit exit. Aika pieni paikka tää. Ai, täällä on ihan... Siellä on ravintola. Aha. Aika tukkunasta. On tässä vessassa nyt tätä Paldurissa. Vähän vanha purkki on jo. No. Oliko ohrasta?
Älä valita. Lautta lähti. Tonne meni. Tää on vissiin Kemia. Mikä se on? Aika älyttömästi lähti. Melkoiset puskut tossa.
Ja Jurmosaari tämä. Nyt on juhannussalmi siellä. Niin joo, on. On kyllä. Kyllä se on iso saari. Tää on ihana saari. Hyvin omaleimainen. Niin joo. Se on tonne hiekkaharju tai harju ylipäätänsä. Vähän täällä asukkaan joo. Ei täällä ole paljon mittataulua. Mun mielestä täällä oli aikanaan vaan, olisiko ollut yksi perhe, niillä oli kahdessa talossa jo siinä vaiheessa. Siellä on juhannuskokko rytökassa tuo. Kato sitä kasvillisuutta. Joo, kyllä on tuulenpieksemä. Okei, todella. Tästä mä kysyn, jatko tuon vaikka kuinka kauas. Mutta ei se mikään semmonen jättisaari ole. Yksinäinen iso saari. Menee jo paljon. Hiukan tuo kyllä on tuo. Niin kuin näkyy, niin tää on suosittu vieras venesatama. Ihmiset tykkää tulla käymään täällä. Kyllä. Niin omalaiset. Eikä ne on YK sit tulossa vasta. Wow. No ei sielläkään paljon puittua näy. On se hiukan. Wow. Kyllä on autio ja tyhjä. Ai äkkäsen. Ennen takaa täällä oli ihan tuulista kyllä. Uutö. Siellä. Isoja mastoja, viskeitä löytyy. Respektimme. Parikymmentä astetta lämmin. Joten täällä on inspiroinut minua paljon, koska hän muutti tänne 20-luvulla. Itse hän oli Kalastajasaarelta tuolta Lökholmista kotoisin ja isoisä mutta sitten oli vielä pienemmältä. Ja heistä tuli sitten linjamajakan vartijoita, puoli tuntia
tosiaan kulkee Baldurin päin Tikkoa ja Jurmoa, ja siinä on Puukylla. Ja siellä oli sitten näitä linjamajakan vartijoita, koska vielä 20-luvulla sytytettiin iltaisin majakka ja sammutettiin myös kaikki nämä pienet linjamajakat, joten veneillä kuljettiin päiväksi ja syttyi vasta illaksi. Mutta silloin joutuivat Isokarille ja sitten muuttivat 20-luvun loppupuolella tänne Yltööhön. Muffasta tuli luotsi ja oikeastaan ne ensimmäiset asukkaat saarella ovat olleet luotseja. Mutta ennen kuin saari asustettiin 1700-luvulla, niin täällä käytiin näillä ulkoluodoilla på Utöjar. Käytiin sitten sesonkikalassa touko-kesäkuulla ja syys-lokakuulla oltiin täällä. Ja silloin pienemmätkin olivat mukana. Eikös täällä ollut joku vielä pienempi kuin sinä tuolla takana? Ja niin, sillä oli pienemmät kädet, niin ne sai paljon helpommin ne silakat ja kilohailit pois niistä pienisilmusista verkoista. Sillä nehän yleensä heilutetaan silakkaverkoista, että saadaan silakat pois. Ja siksi ne lensi tuonne ja sinullakin on niin hyvät pienet kädet. Ja silloin se oli ehjä ja hyvä ja voitiin suolata ja se kesti kauan. Jos revittiin ne sieltä, niin sitten kidukset meni rikki ja silloin tuli verta ja se ei ollut oikein hyvä, koska se ei kestänyt niin kauan. Tänne tultiin, oltiin ja elettiin näillä luodoilla, näillä kallioilla täällä ulkosaaristossa ja silloin sitten yhtäkkiä rupesi tulemaan jotain laivoja, varsinkin 1500-luvulla, kun kuningas Kustaa Vaasa oli kuninkaana Ruotsissa. Hän päätti nimittäin, että Utöväylästä tehdään pääväylä Suomeen. Silloin ei ollut mitään linjamajakoita tai mitään muuta, mutta tuo Lilharynin nykyinen linjamajakka, se luota, sekä nykyinen Svartbodanin linjamajakka, tuolla on sellaisia kareja, niin ne olivat ne fyysiset rajat, mistä läpi sitten piti tulla tästä Utöön ohi ja sitten päästiin kohti Korppuströmiä ja sieltä kohti Turkua. Sillä Turku oli 1500-luvulla itäisen valtakunnan osan tärkein kauppapaikka ja niinhän se jatkuikin Suomessa, kun me itsenäistyttiinkin, niin toisen maailmansodan jälkeen vielä Turku oli se tärkein, sillä jo sodan jälkeen kesti kauan ennen kuin miinakentät oli raivattu tuolla Suomenlahden suulla ja siellä päin, joten liikenne vasta oikeasti 50-luvulla yltyi sitten kohti Suomenlahden satamia. No täällä Utö on saanut nimensä tästä sijainnista, sillä Ut on ruotsia ja tarkoittaa ulos ja Ö saarta. Mutta alkujaan se oli Utöjar, eli ulkosaaret, ulkoluodot. Sillä nyt me seistään tämmöisellä korkealla kalliolla, vaikka tässä on tämmöinen syväne ja mun lapsuudessa tässä oli suo, joten tää on täytetty. Joka tapauksessa tuolla nähdään Niemenkärki. Ja se on ollut erillinen saari, kootoo pitkä harju tuossa. Vielä kartassa vuodelta 1747. Ja silloin se oli nimeltään myös Ören, Överön tai Ören. Ör tarkoittaa hiekkasäkkää. Mutta jos joku on kävellyt tuolla tai katselee oikein kunnolla, niin kauhean kiviseltä se näyttää eikä milkään hiekalta. Ja se johtuu siitä, että hiekka, joka siellä ehkä on ollut jääkauden aikana, kun 3 kilometriä jäätä painoi tätä maata alas, ja sitten se rupesi sulaan, niin maa rupesi nousee, ja sitten rupesi sulavesi viemään hiekan, sen kevyen hiekan, ehkä koska Sandölle, tai sitten tuonne horisontirajan taakse Puolan tai Saksan hiekkarannoille. Ja tästä tuli sitten vähitellen harju, joka on osa salpausselkämuodostelmaa ja jatkuu täältä sitten Jurmonsaarena ja sieltä sitten mantereelle. Moni sanoo jopa Paraisten kaupunki, johon me nykyään kuuluu, että se on luki Facebookin ilmoituksessa, että Jurmo Salpausselän uloin saareke tai uloin osa, mutta ne ei tiedä mitään, vaan täällä on se uloin. Mutta Jurmo saa mielellään pitää sen, koska se on paljon hienommin säilynyt ja kauniimmin. Ja Utökin on ollut osa Jurmon kyläyhteisöä ja kylää. Niin se alkujaan oli ja tänne vaan tultiin kalastamaan ja sitten asui 6 kalastajatilaa Jurmossa. 1500-luvulla kun tuli laivoja tänne, niin silloinhan piti näyttää tätä tietä eteenpäin. Joten aluksi se oli sesonkikalastajat, nämä isät, jotka tunsi nämä vedet, niin ne sitten toimi luotseena, oppaina näille laivoille ja näytti tien Korppuströmiin ja sitten tulivat takaisin. Siihen aikaan ei kuljetettu näitä luotseja edes laivallekaan millä erityisellä veneellä, vaan mentiin omalla soutaen tai purjehtien. Ja vielä laivat oli purjella-aluksia ja niillä oli purjeita. Ja lounaistuuli, mitä nyt tässä viikon on puhaltanut, niin sehän on se vallitsevin. Tänään meillä on sitten itänpuoleinen tuuli. Mutta silloin tarkoitti sitä, että laivat tulivat kovaa vauhtia ja piti soutaa vastatuuleen sinne laivalle. Ja otettiin se vene mukaan, jotta päästiin takaisin. Nämä miehet myös
hoitivat sitten syksyisin sen, että näytettiin kiinteää valoa. Luultavasti ne oli ne, tai sitten hovit lähetti tänne omia, tai turkulaiset kauppiaat. Kun silloin ei kauheasti kirjoitettu, niin ei ole ihan varmaa tietoa. Ja näin ollen sitten sytytettiin valkea. Kiinteä valo oli merkkinä Utöön ja Turun väylän sisääntulosta. Ja tässä alkaakin täällä avonaisella alueella, missä luotsi astuu laiva, siellä alkaa Turun sataman sisääntulo. Sitä ei aina ajattele, että se todella on niin pitkä kuin 90 kilometriä. Saman verran täältä on Hankoon ja Maarianhaminaan myös. Mutta kiinteä valo oli helppo myös muiden sitten kopioida. Ja niin vain oli, että oli sellaisia vähän vähemmän rehtiä ihmisiä, jotka tuli ulkoluodoille kesäisin syömään kalaa ja olemaan. Niin he jäivät syksyksi. Ja sitten tuolla Jurmon ulkoluodoilla ja Tjökkarin ulkoluodoilla sielläkin sytytettiin harhaanjohtavia valoja. Ja kun vain nähtiin, että oli valo, niin mentiin sitä kohti. Varsinkin kun sitten ymmärrettiin 1600-luvulla, miksi ehkä ajauduttiin väärille vesille. Sillä hollantilaiset kävi täällä kartoittamassa nämä Suomen vedet. Ja täällä Utöön edustalla he ovat kirjanneet paikka paikoin, ei ihan kaikkiin mitä sitten myöhemmin on löydetty, että kompassi meni sekaisin. Se meni hulluksi. Se vaan pyöri ja pyöri ja pyöri, koska maaperässä siellä kalliossa oli rautamalmia. Ja niin ei kompassi löytänyt pohjoista magneettista pohjoisnapaa. Joten sitten kun nähtiin se kiinteä valo, mentiin kohti sitä ja usein sitten joskus tapahtui niin, että se ei ollutkaan Utöön valo, vaan rantarosvo ja sitten kyllä merimiehen elämäkin jäi aika lyhyeksi. Mutta haluttiin parantaa tätä. Organisoiduttiin 1600-luvulla vipumajakkaan rautainen kori, jossa poltettiin valkea. Vipuun oli kiinnitetty ja kun vipu nostettiin ylös, niin kori nousi. Ja silloin tuli ilma ympäri. Kyllä tää on melkoinen tikapu. Tässä on joku ihan. Tuleehan sieltä vielä joku. Joo, tulee. Täällä on tilaa täällä, näin voi tulla tänne määrin. Täällä on vaan dööris. Tää on puolen ja vielä syksillään voi tulla tänne. Täältä löytyy tuoli ja hääkistuulla på ihmisen längre in bara. Sisäänpäin vaan, niin hyvä tulla. Täältä löytyy uusi linssistö, se nykyinen, jota saatte sitten mennä ihailemaan tuolta ulkokautta alhaalle kalliolle, joko kohti luotsiasemaa tai sitten kohti tietä, kohti museota, sillä sinne ylös ei ole yleisöllä mahdollisuus käydä, kun tämä on yhä käytössä oleva kristalliprismasto, tilattu Pariisista, Barbier Bernadette Rennin pajasta 1906. Silloin tilattiin 2 tämmöistä samanlaista toisen luokan pyörivää kristalliprismastoa Pariisista sen takia, että tarvittiin saada parempi näkyvyys talviliikenteelle, joka edistyi
Ensimmäinen kerta, kun Suomeen ostettiin jäänsärkiä, elettiin 1880-luvun alkua. Silloin hankittiin ensimmäinen kristalliprismasto tänne Uttöön majakkaan ja tietenkin avattiin väylä talvella Suomen tärkeimpään satamakaupunkiin Itämereltä kohti Turkua ja näin täällä loisti vain kiinteä valo. Mutta 1906 talvella haluttiin nopeuttaa tietä Turusta Helsinkiin eikä kulkea enää Itämeren kautta, vaan otettiin lyhyempi tie Uttöön-Hankoväylä. Hankoon asti ei näkyisi valo täällä, varsinkaan kun se näytti vain etelään, vaan se sitten, siellä oli liian paljon saaria tiellä, eikä tietenkään Hangosta tänne päin. Siksi päätettiin, että rakennetaan välimaastoon luodolle nimeltä Bengtsfär, uusi majakka, ja näin ollen sitten sai Bengtsfärin majakka ja Uttöön majakka Suomen majakkahistorian suurimmat valovoimakkaammat pyörivät linssistöt. Ja kun sitä ylös ei saa mennä, kun vain kansainvälisen majakkaviikonlopun yhteydessä 3. lauantain ja peräkkäinen sunnuntai, niin mulla on vähän kuvia. Se näkyy siis päiväsaikaan nykyään, koska ennen vanhaa aina pistettiin päiväverkot eteen, joten on mahdollista nyt vielä päiväretkelläkin Uttöössä nähdä se, mutta illallahan se on paljon hienompi. Ne, jotka jää yöksi, kannattaa sitten yrittää valvoa, kunnes aurinko laskee, ja silloin valo ei näy ollenkaan pohjoiseen, ei mihinkään satamaan, eikä hotelliin alueellekaan, vaan se näkyy kohti Tjökkären kyläyhteisöä, ohittaen meren, ohittaen Hangon, ohittaen Jurmon, Björkköön kalliolle asti. Syy siihen on se, että tässä rappuaukon yläpuolella noita portaita pitkin kulki majakanvartija ylös sitten majakanvartijan vartiointihuoneeseen. Siellä hän aina sytytti lampun, koska hänen piti vahtia sitä valoa. Ja niin, se oli elävä liekki, valopetroolilamppu, ja kun elävä liekki palaa, se suurenee, siitä tulee savua, siitä tulee nokea, ja jos noki sitten iskeytyy näihin prismoihin, näihin lasipintoihin, niin se jää eteen ja valo ei pääse sieltä läpi. Ja silloin se ei näkyisi merelle. Ja niinpä sitten hänen piti aina välillä käydä säätämässä. Kun hän meni sinne ylös, hän sytytti siis lampun, mutta myös vapautti tämän punnuksen. Tämä punnus, joka roikkuu katossa, on samankaltainen punnus kuin mitä löytyy käkikelloissa, vanhoissa punnuskelloissa. Aina tuvassa oli punnuskello ja silloinhan punnuksia oli 2, toinen lyöntiäntää varten ja toinen kellokoneiston pyöriviä osia eli rataksia varten, että ne pääsi liikkumaan. Ja kun se punnus laskeutui alas lattiaan ja jos se jäi sinne, niin silloinhan ratasten vauhti hiipui ja myös viimeinen ratas, joka pyöritti kellotaulun takana vinsareita, pysähtyi.